onhan täällä. Tänään tuli postissa tämmönen iso valkoinen kirjekuori ja mulla on pienen pieni aavistus, mitä siellä voisi olla, mutta katsotaan. Jou! Onhan täällä. Täältä löytyi Suomen Volvo-kerhon seinäkalenteri 2019. Tämä kalenteri tulee tällä perinteisesti aina loppuvuodesta ja tämä on kyllä ihan tyylikäs. Mä tykkään, tässä on ihan hyviä kuvia ja mulla on tämä edellinenkin 2018, niin on täällä noin. Tämä on nyt näköjään jäänyt tuonne marraskuulle, mutta täällä on hienoja kuvia. Mä ajattelin, että nyt voitaisiin tässä samalla sitten, kun kalenteri on tossa, niin vaikka tohon kohtaan, niin lyödä pikku naula seinään, niin jos se kalenterikin pysyy sitten ajan tasalla. Täällä on tammikuus näköjään tämmönen Amazoni 121. Tää on kyllä hyvän näköinen nätis kunnos auto, vaikka tää lunta tuossa päällä on. Ja mulla aina sitten kiinnittää huomioon esimerkiksi tässä autossa niin näihin vanteisiin, koska mulla on tuossa 145 samanlaiset peltivanteet. Ja sitten aina katsoo, että miten hyvässä kunnossa noi kromikeskiöt on, koska ne aina helposti vähän kolhintuu. Mutta tässä on kyllä tosi nätis maalis on noi vanteet ja sitten noi kapselit. Helmikuun autoksi on kans näköjään tullut Amazoni. Täällä on tuommoinen vihreä, ei nyt ehkä ihan mun lempiväri, mutta tää on näköjään jossain satamassa. En pysty tunnistamaan, että missä, mutta ihan nätti auto, mutta ei ehkä niinku mun lempiväreissä tämä ammukka. Tammikuun kuvaus onkin sitten jo vauhti, ei ehkä nyt niin vaarallista tilanne. Tässä onko tässä 240, niin saattaa olla, no nyt en osaa sanoa, että missä rallissa, mutta hyvän näköinen. Noi 240 on aika hyviä pelejä tuolla rallipolulla, olen antanut itselleni ymmärtää. Ihan hyvän näköinen talvinen rallikuva. Huhtikuus on kans 200-sarjalainen, täällä on varmaan listasta kaikki lisävarusteet, mitä löytyy takas poikkaa ja lisävaloa ja muuta, niin ihan asiallisen näköinen kulkupeli. Toukokuun kuva on varmaan jostain viime kesän kokoontumisajoista. Mä oon ollut vähän nyt laiska kerholainen ja toisaalta kun ei ollut oikein mitään kulkupeliäkään, niin en ole näissä tapahtumissa käynyt. Mä muistaakseni viimeksi 2008 on käynyt Kuopiossa kokoontumisajoissa, mutta jos tänä kesänä pääsisi jos sais toi 145 ajokuntoon. Suomen Volvo-kerho käy aktiivisesti myös noissa ulkomaan tapahtumissa. Tää lienee nyt, olisiko tää sitten viime kesältä tai miltä kesältä sitten tuolta Ruotsin tapahtumista. Mä en nyt muista, mitä kaikkea niitä oli, mutta ruotsalaiset ei kauhean moni juttu osaa tehdä, mutta autoinen mun mielestä kyllä osaa kohtuullisesti rakentaa. Siellä on kyllä ihan hyvännäköisiä pelejä, että tämmöiseksi 700-sarjalaiseksi Volvoksi, niin ihan ok, jos se nyt on 700-sarjalainen. Mutta heinäkuun kuvan on tämmöinen tyylikkään näköinen Amazoni. En tiedä, onko toi nyt sitten Näsijärvi vai Pyhäjärvi vai onko Tampereelta ollenkaan, mutta ihan hyvännäköinen. Mä sitä onnistuneet värit tässä ja maalipintakin näyttäisi olevan autos ihan kunnossa. Ja taas lisää Amazonia. Tässä autossa mulla kiinnittyy huomioon erityisesti näihin vanteisiin. Eli huomaatte, että äkkiseltä kun niitä katsoo, näyttää ihan tavallisilta Volvon peltivanteilta. Nämä on itse asiassa leveämmät kuin nuo vakiot. Nämä on tämmöiset, muistaakseni lisävarusteena. Olisiko näitä ollut joku 5,5-tuumaiset vai mikähän näiden nimi nyt oli, mutta näissä on niin kuin tätä ulkonemaa offsettiä enemmän, näissä on vähän leveämmät renkaat ja sitten näihin kuitenkin sopii nuo alkuperäiset pölykapselit. Mun mielestä on jo kyllä niin kuin tosi tyylikkään näköiset niin kuin alkuperäisen näköiset vanteet. Tuommoiset kyllä haluan, mutta ne on pikkusen kalliita ollut minusta. Ja syyskuun niin jonkun, taitaa olla onko Norjan reissulta Ferrari siellä tienposkessa. Oi, tässä on oikein tyylikkään näköinen PV-Volvo. Ja tämä on nyt mun ymmärrykseni mukaan PV544. Eli 544 ja vähän vanhemman mallin PV444 erottaa mun mielestä ainakin siitä, että vanhemmassa mallissa 444 on tuommoinen rima tossa, että siinä on kaksosainen tuulilasi, mutta tässä on yksiosainen. Tämä on kyllä, tässä kuvassa on mun mielestä niin kuin värit onnistunut kyllä tosi hienosti. Hyvä kuva ja hienon näköinen auto. Ja marraskuun auto on sitten tämmöinen 200-sarjalainen. Näitä on kyllä hyvässä kunnossa. Jotenkin tämä ryhti ja noi vanteet ja muut niin kertoo nyt siitä, että
tällä saattaisi olla jotakin erikoista tuolla moottoritilassa, eli voimaa voisi olla enemmän kuin vakio 200 sarjalaisessa, mutta saatan olla väärässä. Ja sitten joulukuun kuvas on taas vähän tuommoinen epäonninen Amazoni, vai ollaanko tässä joulukuussa joulukuusta jo hakemassa? Se on kiinnitetty katolle, otettu vähän reilun kokoinen kuusi. Tuskinpa vaan. Mä luulen, että tämä on jonkun syys- tai kevätmyrsky, todennäköisesti syysmyrskyn jälkeen, kun on isot lehdet puissa, niin toivottavasti ei ole käynyt pahasti. No niin, nyt tuli kalenteri seinän, nyt pysyy hyvin ajantasalla, että mikä kuukausi on ja mikä viikonpäivä ja mikä on päivämäärän numero, niin loisto oma kalenteri seinällä. Viimeksi kun tein tätä tämmöisen spesiaalijakson, niin oli 600 katselukertaa. Nyt itse asiassa on mahtavaa, ei ole montaa päivää mennyt tuosta viime kerrasta, nyt siellä 1000 rajaa jo kolkutellaan, että kohta mennään yli 1000 katselukerran, että heilahtaa. Mutta tässä vaiheessa muistuttaisin, tästä Instagramin tilistä, siellä on ihan hienoja kuvia, mä oon nyt koittanut kovasti panostaa myöskin Instagramiin, ja siellä on näiden autojen vanhoja kuvia, projektikuvia ja muuta, että kannattaa käydä ehdottomasti Instagramissakin klikkaamassa seuraaminen päälle, ja Facebookissa Hanssin tallin sivut löytyy sieltä, niin jos et kerennyt näitä ottaa nyt ylös, niin ne löytyy myöskin sitten tämän videon kuvauksesta. Mutta hei, kiitoksia kaikille taas, että jaksoitte katsoa tämän videon. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Se on moi!